Heipparalla! Mä oon Reinolan Sanni Remaksilta ja tervetuloa Sastamalan Kiikan kylän raitille. Tällä kertaa esittelyssä olisi tämmönen 30-luvun hirsinen mummonmökki. Tää on ollut vapaa-ajan käytössä, peruslämmöt koko ajan päällä, mutta täällä saa asua ihan vakituiseenkin. Eli tää on ollut aikanaan vakituinen asunto ja edelleenkin semmosena on rakennusrekisterissä, eli kumpaakin käyttöön tämä soveltuu. Siinä on uudehko ulkorakennus, liiteri- ja varastointitilaa. Tuolla tontin perällä on vanha kaivo. Juomakelpoisuudesta ei ole tietoa. Juomavesi on tuotu, mutta talousvetenä ja saunavetenä tänne saunallekin niin tulee ihan kesävesi kyllä. Siinä on vieras maja, kesähuone ja sitten on puulämmitteinen sauna. Ulkohuussi löytyy tuosta vierestä. Sitten on tehty kiva tämän terassi, aurinkoinen tontti, vähän reilu 1300 neliötä. Ollaan tosiaan tässä ihan Kiikan taajamassa, että tuohon kauppaan on ihan kävely- tai polkupyörämatka. Mennään katsomaan sitten tätä hirsistä päärakennusta. Täältä löytyy keittiö. Keittiössä on puuhella. Tosiaan tilava tämmönen vanhan ajan tupa. Mahtuu hyvin ruokapöydät ja jääkaapit ja muut. Sähköt löytyy. Sitten tänne tulee toi vesi tosiaan kesäaikaan niin tuohon keittiöön. Sitten on olohuone ja yksi makuuhuone. Ja makuuhuoneessa on sitten myös tulisia. Käydään myös tuo yläkerrassa. No niin, täältä vintistä löytyy ensin ihan tämmöistä perinteistä kylmää vinttitilaa ja sitten täällä perällä on tämmönen perinteinen kesähuone. Itellä tulee ainakin ihan mummola mieleen tästä. Tosiaan vaikka ollaan tässä kantatie 44 tuntumassa, niin kesäaikaan tää tontti vetää aivan umpea. Täällä saa olla ihan omassa rauhassaan, mutta jos sulla pysyy vasara kädessä, niin tästä saa oivan kodin. Tai sitten tällaisena ihan vapaa-ajan viettoon.